Terve! Nyt on helatorstai. Ja 3. kerta jo tälle keväälle, että ollaan Pohjois-Karjalassa retkellä. Johtuu vaan siitä, että tieltä lähti niin aikaiseen ne lumet, että piästi hyvissä ajoin aloittaa. Tällä reissulla olisi tarkoitus nyt tehdä semmosia vähän niinku työlistalla olevia juttuja, eli majoittua tuossa Suuren Valkeisen vai Valkeajärven niin eräkämpällä ja sitten käydä se polkupyörillä he Suomun kierto ajamassa. Katsotaan mitenkä tässä käy. Ihan ekana käydään kuitenkin tuossa Suomun tuvalla, kun siinä uusi kahviyrittäjä. Niin täällä on vissi jotti avaaja, niin käydään kahvit siinä hörppäämässä. On nimittäin ihan jonnin verran porukkat. Liimautuneita kiinni. Niin tää on, katso kun Toistensa. sinä tarvitset. Täällä on todennäköisesti raahallisempaa kuin tuolla Suomuntuvan pihapiirissä. Oikein mukava tunnelmallinen pikkumökki. Just sopivankoinen tälle porukalle. Tässä on pikkinen sauna. Hyvin sovittaan siihen kylpemään. Ja tämä tupa on sitten valot tulloo aurinkopaneelista. Ja siinä on Otolle hyvä kännykän kahtelupöytä ja pari kerrossänkyä on siinä. Ja tuolla on tuommoinen keittonurkkaus, missä on kamina ja kaasujääkaappi. Kaasuhella. Laiturista on tainnut reunimmainen ponttooni puheita, kun aika syvällä uiti. Ostin tuommoiseen pikkusen 60 wattin aurinkopaneelinkin sitä hengityskoneen lattausta varten. Pääsin powerbankiin. Täällä onkin oikein kunnon takka. Tämäkin on uuden näköinen. Iso kuin mikä, ja siinä on tuommoiset jotti tiilet tuolla seinissä, niin mä ajattelin, että se vähän varrookin. Eiköhän tässä pitkä viikonloppu pärjätä. Vai mitä ootte? Mitä? Pärjätäänkö me tässä? En mä tiedä, hartaa. Katsotaan. Melkoinen tuuli on siellä. Tässä on tämmönen suojasampi lahukka, missä on tommonen syväne tossa. Ottasitko lelun sinne? Käydään vähän tätä lähialuetta villaroimassa tuon Mossen kanssa. Mutta ei sitä kehto ottaa sinne huomiselle pitemmälle lenkille kyllä mukaan. Tässä näet hyviä puskaparkkeja olevan tässä rannassa. Mennään uimaan. Onhan saannokin jo lämpimämmin. Mainoksen mukaan tässä oli lapsiystävällinen ranta ja sitä tämä tosiaan on, tämä aika matala. Mosse jo luovutti. Ei ole vielä lämmennyt myös kesälämpötilaksi, vaikka tänne onkin ollut jo muuten lämmintä. Minut laitat Mosse yksinään uimaan. Oot sinä melko eläjä. Tiedättekö te mitä minä ostin Kuopion moponäyttelystä? Verkkosukkahoust. Minna naaroi mulle selkäkeikka naaruja, kun minä tulin kotiin ja kehu, että minä olen tyrkytyksestä ostanut 100 eurolla verkkosukkahoust.
saattoi olla pikkusen mainoksen uhri. Minne oli sitä mieltä, että nyt on vähän Mikkoa puijattu. Minähän olen ollut aina semmonen villamies. Nyt on muovia. Vaikka on ollut sitä mieltä, että muovi haisee pahalta ja tuntuu ikävältä. Se on nähdä. Svala, eli Kärsämäeltä kotimainen. Niin pitää antaa sille mahdollisuus. Mutta minä tässä vois tehdä vielä tuon viimeisen lihiksen. Joo, ja toisin päin. No niin, selvä. Täällä olikin ihan uuden näköinen vene ja brand new aerot. Käydään Mossikahan kahtomassa mitä tuossa läheisessä saaressa. Siinä on se saari. Tämä on hyvin tämmönen, vaikka kuiva on niin suopursuvoittoinen. Aika reunalla on. Sinne meni. Tekipä illaksi sinne tinkeli. Ei oo valittamista. Vaan mitämässä. Huomenta. Siellä vihelti joku lintumen. Mukavan näköinen sumunen aamu. Kello on kohta 5. Heräsin taas aamuaikoihin. Arkiaamuhan nyt tavallaan on. Niin. Pielisen kalalla oli tyrkytyksessä semmonen maistelumenu. Siinä oli monenlaisia kaloja tai näitä säilykkeitä. Niin tässä on tämmönen kaurakala. Nyt en ole ennen tämmöstä kokeillut. Arvelin, jotta voisi olla hyvä aamupalana. Maistellaan. Tuon näköistä. Valmista tavaraa. Tämä minun ensimmäinen aurinkokenno kokemus kyllä on semmonen, että tämä on ehkä vähän semmoista viherpesua. Ihan suorassa auringonpaisteessa, kun se on keskellä päivää, niin sillä vähän sopii ladattua, mutta sen takia tuo aggregaatti papattaa tuolla. Tästä pieni moottorimarssi sinne Suomurrantaan ja yritetään lähteä ajamaan se ympäri nyt. Tuossa ollaan nyt ja olikohan se 16 kilometriä tuo koko lenkki. En tiedä pääsekö sen pyörällä tuotaan. Aika paljon oli ainakin tuossa alkumatkasta noita kaatuneita puita polulla. Ei ole varsinaisesti niin kuin pyöräilyn kannalta erityisen miellyttäviä. Hienot rannathan tässä on. Minna tuossa pohtii vähän luovuttamista. Katsotaan nyt minkälaiseksi tämä reitti muuttuu. Paljonhan noita on jo telttailijoitakin leirialueella.
Aika hieno ranta on tässä. Täällä on vissiin rantasauna sitten. Tässä. On hieno. Hieno rantasauna. Tällä reissulla me ei nyt tarvita, kun on se oma sauna siellä, mutta jollain toisella reissulla ehkä. Tämä on vissiin joku kalamaja. Ai että on herkkua nytte. Joku risuva niin vaihteiston väliin. Täytyy pysähtyä. Aika hyvä baana. Se oli tuuria, että... Et kääntynyt. Niin. Siellä on vähän myräkkä käynyt näköjään ja niittämässä mehte. Minä hyvin ymmärsin Alileiniö vain näkemyksen siitä, että ei tehdä niitä kaupallisia yhteistyötä. Tosi mulla on niin pienimuotoista tämä homma, että ei varmaan olisi mitään mahdollisuuttakaan, mutta pystyy vähän rehellisemmin olemaan sitä mieltä kaiken maailman verkkosukista ja muista. Se on vähän silleen, että kenen leipää syöt, sen lauluja laulat. Mulla on nyt verkkosukkikset testissä tiellä vaatteiden alla, että miten he pelloo tämmöisessä hikihommassa. En minä ole hirveätä jäähyttävää efektiä vielä huomannut, mutta kyllä ne ainakin vähän lämmittää. Aika jyrkkä. Selvittihän siitäkin. Melkoisen naavasia puita on. Mikäs naavaparta tuolta tuli? Siinä oli välillä vähän teknisempää juurakko. Toivottavasti Minnalla ei mene hermot. Juoksemalla ees takaisin. Minä saan ajaa molemmat pyörät pitkospuitten yli. Minna luovutti. Se lähti tuosta aikaisemman tonne Litmontielle, vai mikähän se oikein ajaa. Yrittää siitä sinne mökille ajella tuolla pyörällä. Tahtoo ne polvet rajoittaa niin paljon sitä elämää. Kaataan pesinkö minä tämän lenkin ympäri hakemaan sen pakettiauton siltä. Hetihän se tietysti muuttui helpommaksi tuo reitti, kun tuli tuo luovutuspäätös. Mutta eipähän se kippeillä polovilla mukava ole teillä kemmerit. Harmin paikka, kun se Minna luovutti. Osan tämä nyt ollut tosi helppoa tiellä taas ajaa. No, sitäpä ei tiedä. Kimalainen siinä surissa. Äsken ehkä profiilista päätellen kuikka ui tuolla, mutta eipä huutanut. Tuolla on vissi joku, oliko tuo nyt se Porkkaniemi vai mikä, telttailualue, nuotiopaikka. Tuntuu ääniä kuuluvan, niin enpä kehtoa sinne mennä pitämään taakonin pintassa. Pokkaniemi se olikin, eikä Porkkaniemi. Katsoin sitä kartasta.
Sovitaankohan tuosta välistä? Ouch, sovittiin. Tuolla on se Pokkaniemi. Siellä oli tosi väkkiä, niin enpähän minä vihi sinne mennä. Jatketaan kiertoa. Nyt tultiin taas Mönkiä uralle. Voi kun se ei se Minna lähtenyt. Nyt tultiin Karhunpolulle. Tätä sitä ollaan ajettu monessa eri kohdassa. Monena eri vuonna erilaisia pätkiä polkupyörällä. Ja jopa moottoripyörällä niistä kohti, missä se menee maantietä pitkin. Tässä tullaan kahden joku hieno niemi tai mikä tämä oikein on. Joku kannas. Näyttää heiltä, että Suomunjärvessäkin on tuo vesi vähän allalla. Niin kuin nyt tällä hetkellä on joka paikassa Vuoksen vesistössä. Se on jännä homma, kun 2 vuotta sitten oli aivan ennätystuluvat. Ja mitenkä äkkiä se muuttuu. Ja kuulemma ei ole mitään merkitystä sillä, että tuulivoima on lisääntynyt ja sen takia joudutaan enemmän vesivoimaa käyttämään säätövoimana. Se on kuulemma populismia. No, oli miten oli. Monen asian summa varmasti. Sievä silta. Tuossa meni, nyt sukelti kuikat tuossa. No oli kyllä varmasti kuikkapariskunta. Vähän mulisevaa hiekkaa välillä. On kyllä hyvä reitti. Tämä puoli kyllä paljon mukavampi ollut ajaa tähän mennessä. Nyt on ollut kyllä mahtavaa palstoa. Voi hyvänen aika. Tämmöstä jaksa ajaa vaikka koko päivä. Eikä se aita. Jatkettavaa on, että joskus pääsee perillekin. Aha, piitsiosuus. Mitenköhän upottaa? Upottaahan se. Mutta ei liikaa. Ajettavissa. Siellä kävi joku kepukka välissä. Ai, tässä on taas joku nuotiopaikka ja telttailualue. Asukkaitakin on. Sitten on taas huoltotietä. Helppoa. Terve. Hei. Siellähän on tämmönen patokin näkee. Vau. Tekniikka kiinnostaa aina insinööriä. Mitähän lukuja tuossa lukkaa? Onko sinne vuosiluku? 17.2.57. En tiedä, voisiko olla. Tämä nyt ei ollut minun reitillä, mutta kun tämä nyt oli niin lähellä. Välillä taas vähän pienempää polkua. Kääntyi pois tuosta huoltotieltä tämä reitti. Kohta aletaankin olla sillä seudulla, missä minä olen jo jalkaisin kulkenut. Muutenhan tämä oli mulle ihan käymätön tämä reitti. Eestakaisin on vaan tätä puolta Jannin matkoa kulkenut. Siinä on taas myrskyn niittämä palsto. Vaan kyllä on helppo ajattaa. Terve. Kiitoksia. ei oo tarakka. Nyt minä tulin semmoiseen kohtaan, missä minä olen käynyt jo jalkamiehen. Tästä on loppumatkasti tuttu vauva.
Ei se mitään. Tietääpähän ainakin, että ei ole enää mitään pahoja kohtia tässä loppureitin. On kyllä hienon näköistä palstaa, voi hyvänen aika. Monesti on jo sama asian sanonut, mutta on vaan niin hieno. Tuossa minä tahdin mosseen vilimata tuossa Kelokökkyrässä viimeksi. Siitä on pitkokset purettu pois. Parempihan tämmönen sorapolku on. Alkaa tulla reitti päätökseen, tullaan tähän tienvars rannalle. Uimaranta on tässä ja keitto katos. Taisi siinä olla paskahuusi. Se oli kyllä ihan hyvä reitti. Harmi, kun se nyt Minnalta jää vähän kesken. Oli kyllä tosi hieno reitti ja varsinkin tuo itäpuoli tuosta järvestä, niin ihan tosi mukava ajokki. Mutta kyllä jos minä vaeltamista harrastasin, niin ehkä minä haluaisin lähteä semmoiseen paikkaan, missä olisi vähemmän porukkaa. Melko sen paljon oli kulkijoita. Mutta toistahan viihtyy porukassa. Mutta hienoa seutua. Tässä lähdin piilottamaan nännikumia sitten järven. Nyt kun tuo aurinkokennä on ollut tuossa ihan suorassa paistissa pari tuntia, niin kyllä he tuossa pelloo. Kyllä he ihan yllättävän nopeita lattauta isoa powerpankkia. Se vaan vaatii, että se saa ihan suoraan aurinkoon. Minna näki, että laituri alle meni ahvenia, niin se rupesi niitä narraamaan mato-ongelia. Ei muuta kuin jo yhden nosti sieltä. Oli niin hyvä kokoinen, että myö kyllä syyvään tuo. Vielä kun tulisi pari lisää, niin se vaan tuli virtapankki täyteen aurinkoenergialla. Keitelläänpä vähän pottuja ahvenen kaveriksi. Erkki Paasonen, YouTubesta tuttu, teki Inarinsaaressa körpäkkään. Niin minä sitä ajattelin, että täällä voisi tehdä, vaikutti niin herkulliselta, niin katiskalla pyydettiin pari haukea tuossa alkuviikosta. Tai minä vein katiskoja ja isä kävi hakemassa. Niin ne jäi pakkaseen. Niin tehdään nyt tommonen yhdestä ahvenesta tommonen ahvenkörpäkkä kokkeeksi. Siinä on muuten semmonen YouTube-kanava se Erkki Paasonen, kun se nyt oli nimeltä, että siellä on semmoista retkeilyä, että minäkin tykkään. On semmoista mukavuuspainotteista hommaa. Ei ole semmoista kurjuuden maksimointia ollenkaan. Siinäpä seuraavat ainekset. Mulla oli nyt semmonen ajatus, että minä paitsin nuo pekonit ja sipulit tuossa. Nostasin ne pois ja sit siinä jäljelle jääneessä pekonirasvassa niin paistasin ruotoineen sen ahvenen. Nyt kun se on kypsä, niin taas hyvin ruodon irti. Sitten laitsin nuo takaisin siihen ruodottoman ahvenen kanssa. Katsotaan miten käypi. Se on nyt siinä. Kalapitauhossa on aika vaatimaton, kun 100 gramma ahve on siellä seassa. Mutta kyllä me nälkään kuoltaisiin ja niistä pitäisi näillä luonnon antimilla elää. Ei kun syö nyt. Potut kerkes vähän jäähtyä. On ne vielä lämmin. Katsopa, tällä lailla. Näin. Sitten tilsipä se voikin siihen sitten. Ja Siellä voi olla vielä joku ruoto, mutta enimmäkseen ei ole. Ei siinä yhtään ole ruotoja. Ihan hyvä on. on. Se on kylmää.
No ei se mitään hataa. On se kyllä onni olla itäsuomalainen. Tämmöiset paikat on tässä ihan käytännössä kulman takana. Monethan nykyään haluaa sinne Lappiin. Ja kyllä minäkin tykkään Lapista ihan älyttömästi kesäaikaa, mutta talvi on liian pitkä siellä. Tämä on sopiva kompromissi, tämä Itä-Suomi. Tullaanko heitä nyt hadaria vai ei? En oikein tiedä. Pitäisikö sitä majoneesikin hakea? Eiköhän lähetä se muoti. On tässä jo ollut ohjelma tälle päivä. Huomenta. Tänä aamuna onkin vähän tämmönen harmompi aamu. Käytiin tuossa aamulla kun vettä satoi, niin mutka uimaharjussa vähän herkkuja ostelemassa. Nyt yritetään päästä tuosta Hietajärven taukopaikalle. Se on vissinkohan niitä paikkoja, mitkä on vuodenvaihteessa huolto lopetettu, mutta jos siellä on puita, niin sillähän voisi vielä makkarat paistaa. Katsotaan nyt jaksastaanko sinne asti kävellä, kun vähän nuo jalat raskaantuntiset eilistä puhasteluista. Tuossa ollaan nyt ja tuolla on se tulipaikka. Näkyy olevan tuommoista liikkumisrajoitusaluetta, ei saa kuin polkuja pitkin kulkea. Pitkäs putti on uusittu ihan vasta. Aika jännä, että se tulipaikan huolto on sitten lopetettu. No niin, pistäpä nyt vähän vauhtia, kun loppu pitkäksi. Vähän pienempi polku on tämä, mitä oli ne eiliset reitit. Melko jämäkkä puu tässäkin. Suomu. Me mennään tonne Hietajärvelle. Siinä on liiteri ja tuolla on nuotiopaikka. No niin, tiellähän ne vanhat pitkokset on. Hyvin saadaan tehtyä tulee. Joo. Kirkasta vettä on tässäkin. Paljon kirkkaampaa kuin tuolla Suomessa. Siitä sitten lounaaksi auramakkaraa taas vaihteeksi. No niin. Tässähän saatiinkin olla ihan raassa. Erikoista. Käytiin tuossa sadekuuro-aikaan saunassa. Niin minä kuulostelin kusella käyvässä, että ukkonenko tiellä jytisöö. Ja menin takaisin saunaan, niin kun se kiuas jytisi. Hirveellä paukkeella palo ja hormi oli aivan mansikka sinne eristeeseen asti, minkä näki. Liikkehän on ollut se nokipalo. En tiedä. Me pantiin vaan tuhkaluukku ihan kiinni ja ruvettiin mättämään vettä kiukkaalle, niin kyllä he sitten asettuu. Mutta kyllähän tuommoisesta saattaa tosiaan syttyä kattorakenteet tulee, jos hormi menee tuon väriseksi. Tänne jos laat ruuaksi eilisiä perunoita tuolla vähän voinokareissa ja hitos tommosia
Kapteeni hunaja valkosipuli. Onko tämä nyt sitten kaasleria, niin ja vielä ne tuossa pannulla vaan lämpöiseksi. Melko myräkkä on tuossa. Kääntyi taas etelän puolelle tuo tuuli, kun eilen tuuli mukavasti pohjoisesta. Niin hirveä myräkkä, että pakko syödä sisällä. Eikä se haittaa. Käydään vielä pikku iltapyöräily tossa ajelemassa. Tässä ei saa onkia, mutta tässä on kyllä muuten aika huikea näköinen leiripaikka. Tuossa on joku vuokrakalastuskohe, niin siinä oli kalastus kielletty, mutta kylläkään tässä pystyy leiriytymään, kun valtion mailla on. Joo, täällä on kyllä hieno paikka. Mikähän kioski tuolla? Onko siellä ollut paskahuussi? Siinä on nuotiopaikka ja aivan fantsu. Tämmönen beach. Tuolla on se joku vuokrakalastuskohde, niin siinä oli puomi, niin emme kehätä sinne mennä. Tämä on joku saarnastuoli näköjään. Mitähän puheita tästä on pidetty? Oho. Jäähän puheen, niin minä otan kuva. Joo. Se luhistu. Tästä löytyy vielä näin hieno puskaparkki. Tuossa joku nuotiopaikka. Hiekkaranta vieressä. Kyllä tiellä näitä riittää. Mahdottoman mukava mökki on tämä. Voin kyllä suositella. Ei oo sitä vihollisen keksintöä sitä parvea tuonne laitettu, vaan on tuommoinen ihan rehellisesti yhdessä kerroksessa. Ja pikkunen äkkiä lämpiää ja kaikki tarvittava löytyy. On kaasujääkaapit ja liedet ja aurinkokenno valotti on. Myötässä ruvetaan kohta muote iltatoimien jälkeen ja sitten ajellaan huomenna pihaan. Siivotaan tietysti tämä mökki ensin, sen mikä osataan. Niin se rupeaa olemaan tämä retki tässä nyt sitten tuossa. Katsotaan mitä seuraavan kerran keksii, että eiköhän tämä Pohjois-Karjalaa on nyt nähty jo tältä vuodelta, kun pohjoisemmastakin jo lumeet sulanut. Mä en tiedä, lähdetään etelään. Mistäpä tuon tietty? Terve! Tää vaihto kairaa. Terävät. No. Teräpala.